Mitä tästä on mitään? Sulla on sormi tuossa. Venas se. Tehän olet. Laitetaan nää kaikki tähän. Ronin juotava. Ronin juotava. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. No niin, terve taas, tässä Roni ja niin kuin näkyy pärinä kadossa, minä hyökätään juuri meidän vihollistamme kimppuun, koska he törkeästi hyökkäsivät meidän linnoitukseemme. Mutta terveisiä vaan. Mulla ei rendaannut jonkun toki. No niin, nyt rendaantuu. Eli tänne nyt mennään vaan listimään niitä yksitellen. Aika hieno linna niillä. No on kyllä kieltämättä, paitsi että se ei ole mitään niinku... tai suojaa mitään. Messä aika. Sä tarvit enemmän poveria. Mä oon hakannut ne jo 10 kertaa. Ai että kun kuulostaa mukavalta. Se palaa. Oi, sä osuit. Ei riitä range. Se mulle rendaan. No niin, se tippu. Mennään takas päin. Ja tulee takaa taas. Ei kun se on toi hito, Tony Zombi. Tony Zombi nyt. Tsemppi vähän. Autan teitä, Roni. Näyttääkö siltä, että tarvitaan apua? Ei vitsi. Eli käytännössä meillä oli rauha tämän meidän vastustajaklaanin kanssa. Eli MB Stania tai joku tommonen. Mutta he, MB, itse MB Itter päätti tulla meidän talon viereen hengailemaan, niin mitäs siinä sit kävi? Ai se on lähtenyt meneen nyt näköjään. No joo, nyt se on toi jossain jotain omaa tekemässä. Koitetaas pystymään klaimaa tätä liian. Näytäis niin, mä tuun tappua. Niitä on täällä, juoksentelee ympäriinsä. Sä alhaa. En mä tiedä oikeastaan missä nyt on. Vähän ulos täällä. Onks toi se Tony Zombi taas? Vitsi, se on kyllä idiootti. Oi, nyt sillä on PvP. No niin. Kuoli yhdestä maalista. Hakkaan se parikin kertaa. Uudestaan mun eteen. Meidän kautta F-homeen kattoo, et mikä siellä on meno. Eli tää olkoon teille viestinä, että jos te hyökkäätte meidän alueelle, niin me hyökkätään kyllä takas. Valitettavasti kun meillä on pelin parhaat kamat, niin voi käydä vähän heikosti nyt. Kuitenkin tänne servulle tulee joku 100 tyyppiä, jotka yritetään vaan hakkaa meitä. Mä odotan sitä joo. Siis kertokaa, miten voi tehdä oma backshot. Boom headshot! Mä vetän jo 2. Aika helppoa. Tää on niinku farmais possui. Siis mitä ammut kerran nuolen, niin kaatuu. No okei, okay. Ei edes possui, kanoi. No on vaikeampi osuu vaan. Mutta. No. Ne juoksee aika nopeasti. No niin, missäs ne juustot on? Siellä on Tony John. Se kuoli. Käydäänkö taas vetään noin halkipoikki ja pinoa? Onks tässä kaikki klaimattu? MP-Stania ei ne toimi. Ai ai. Semmosia kusettajia. Pistä sen se auki. No, pitää mulla mennä, mennä sitovesta. Oho. Täällä ei oikein oo haastet silleen. No ei niin. Kos... Ei ois pitäny edes tulla tänne. Näillä ei ois mitään armorei. Semmonen kunnon trolliryhmä vaan. Noin. Se kuolee yhdestä. Ei jumaa. Kylläpä nyt kone hyrisee hirveen lujaa. Eikä rendaannu mikään alueet. No niin, siellä on taas megapeluri. Tai no onko, ei kovin kauan oo. Se oli siellä. Anna kun mä oon mun boom headshot. Ei vitsi, se on. Ai joo, minkä takia te aloititte meitä vastaan sodan? MB-stä, niin voi laittaa sinne kommentteihin vähän viestiä. Älkää please. Hahahahaha. No niin, sieltä taas vetelee toinen kaveri. Sun pitäis tappaa noita vähän, että sä saat poveria lisää. Mikä on power? Siitä hyötyy jossain asioissa. Okei. Hyvä tietää.
sitä noin nyt keskenään tappelee. Sekähän mä osun ekana. Nyt me taisi huomaa, että me tultiin tänne. Nyt yhtäkkiä ei enää keskitykään toisiinsa niin paljon. Molemmat kuin. Enää et saa oikein kamaa. No ei niin. No silloin kun mä hyökkäsin tänne ekan kerran, niin niillä oli kyllä aika paljon kamaa. No. Tai kaksi timanttimiakkaa. Harmi, että näin tarkkoja ei voi raidaa. Niin. Aku, oot sä siellä? Aku on syömässä. Katos megapeluri taas tuolla, käydään vähän moikkaa. Pasi ampuu boom headshotin tosta. Usko toho. Ei kato, se luulee, että mä oon rauhassa tässä ne. Ja sit tää on choppi, pairas petti knockback vittu se. Se lensi vähän. Se tyyppi vaan lentää ja palaa samaan aikaan. Siellä on joku taas. Molemmat. Hei Tony Jombi. Ai se kuoli. Se oli vähän Mäkin osun. Ei. Se ei kuollu ekasta. No nyt se on jumistua. Tänne. Oho, melkein. Voi pientä. Joo, tää on kyllä. Tää meni kyllä ihan pelleilyks nyt. Ihan kiva rakennus näillä kyllä. Viesti App Estonialle. Emme halunneet, että tämä kääntyisi näin. Hei, joku hakkas mua. Mä netin puol helttiä. Oh, snagged. Olisiko se jouskari? App Estonia. Varmaan se vielä. Suoraan silmien väliin. Joku mua ampu. Sitä nyt jotenkin lagaa tää servu. Joku osu mua taas. Missä se on? Sun pitää varmaan boottaa tää servu varmaan jotain lagailee. Mistäkään se ampu mua? Se voi näyttää se voi mennä silleen näkymättömäksi. Jos se kuolee niin useesti. Ei siellä on tatska. Mutta selkää. Ei, ammu liian korkea. Kun toi rendaannu. Eiköhän se kohta rendaannu. Hit the ground too hard, joo. Siinä oli toi kunnon kamikatsei. Ois niinku vähän ees haastet. Ups! No, mä menetin vaan 4 helttiä. No, mutta eiköhän tää jaksos tullut tässä näin, että terveiset vaan MPS. Ei oo oikein haastet. Tatskaa minus 10 power. Siis jos te haluatte, jos alatte ryppyillä meille, niin kyllä meille tulee näitä, meillä riittää jousia ja riittää miekkoja ja semmoista, eikä meillä ole oikeastaan mitään hävittävääkään. Koska ei meillä ole mitään linnatustakaan periaatteessa. Että joo, kyllä me nyt voidaan se rauha aloittaa hetkeksi, hetkeksi. Rauha. Siihen saakka, että rauhoitutte. Muistakaa tykätä tilata ja kommentoida, mun nimi on Roni.